Suomelta Jussi Nurmi tänään 10.8.20. Jussi Nurmi ajaa vakuuttavasti otetaan 10. Kupla oli ihan vähän nopeampi. Nurmi menee kuplallaan jatkoon. Jussi Nurmi ajaa päivän nopeampansa. Se on pienikin parannus, 7/1000 osa onnistuu Jussi kuplallaan höyläämään tuosta nopeammasta ajastaan. Anders Sarapuu Nummelasta Audilla on tänään 11.691 ja vastaan tulee Chevy 2 ohjaimissa Heinolan Mikko Vesalainen tänään 11.085. Mikko Vesalainen kakkosradalla etenee vakuuttavan oloisesti 11.2 ja jatkoon paukahtaa. Virolainen jäi Audilla. Jatkoon Mikko Vesalainen rata 2. Komeat savut tarjoili siinä ykkösodan Niklas Hanson. Valjat kuljettajalle tänään paras aika 11.169 ja vastaan tulee Juha Elimäki Viinistä. Valjan kuljettaja hänkin tänään aika 12.096. Rata 1 Vaström, rata 2 Elimäki. Ja ollaan iso lohko luokassa nopein jatkoon. Tasainen lähtö